No niin, nyt on kuule minun esimiehille Matiakselle ja Pasillekin jotain näytettä vee. Kahtokkepas kun me on se pylväsporakone tuolla meidän työpaikalla, niin siitähän puuttu yksi tämmönen kapula, niin minä ajattelin, että miepäs kuule tekasen tuossa niin valaamalla tuon nupiin tuohon toiseen. Mitä tuli? Mitähän tästä syntyi tästä valoksesta? Onko mitä pois tuolta muinikka ja sitten kansi hiihitte. Ja katoppas perkulle, siellähän on kuule ihan selvästi syntymässä tuommoinen uusi osa. Ja entisen kopio, katohan kun tuli hyvän näköinen. Eikö se ihan näytä ihan samalta? Tällaista. Äänikkää. Tämmöstä se on, kun tällä valuhiekalla pystyy tekemään tämmösiä erikoisuuksia.